Tervetuloa taukojoogaan. Riisu kengät ja löysää kiristäviä vaatteita. Katso, että ympärilläsi on sopivasti tilaa. Seiso jalat yhdessä. Ryhdikkäässä asennossa. Rentouta olkapäät, avaa rinta ja kohota pää. Olemme valmiita aloittamaan. Tuo kädet rinnan edessä ristiin ja venytä kädet ylös. Työnnä käsiä suoraan ylöspäin ja pidennä kyljet. Tuo sitten kädet alas, vaihda kädet toisinpäin ristiin ja tuo kädet pään päälle, kämmenet ylöspäin. Tuo olkapäät alas, kyynärpäät taakse ja työnnä käsiä ylöspäin. Hengitä syvään. Tuot kädet alas ja vapautat kädet. Seuraava liikkeemme on mahtiasento. Tuot kädet ylös ja lähdet istumaan alaspäin. Koukistat polvet ja työnnät käsiä ylöspäin. Pidä selkä suorana ja kyljet pitkinä. Istu vielä alaspäin ja hengitä koko ajan nenän kautta. Sisäänhengityksellä tule ylös. Ja tuo kädet alas. Teemme liikkeen toisen kerran. Seiso jalat yhdessä ja ojenna kädet korkealle ylös. Pidä kädet näin ylhäällä ja lähde sitten istumaan alaspäin. Istu suoraan alaspäin. Purista polvia yhteen. Istu alemmaksi. Ojenna käsiä ylöspäin ja hengitä koko ajan. Sisäänhengityksellä tulet ylös. Ojenna sitten kädet sivuille. Kämmenet ylöspäin olkapäistä saakka ja sormenpäät alas kohti lattiaa. Työnnä kämmen pohjia sivuille ja venytä. Käännä sitten kämmenet takaisin ylöspäin ja tuo kädet ristiin. Oikea käsi vasemman päälle, kyynärpäät vasten toisiaan. Paina kämmenet vastakkain. Peukalot ovat kohti kasvoja. Työnnä kyynärpäitä eteen ja ylöspäin ja tuo kämmeniä poispäin kasvoista. Ojenna kädet. Teemme toisen puolen. Tuo kädet sivuille, käännä kädet ylöspäin ja sormenpäät kohti lattiaa. Venytä. Pidä olkapäät alhaalla koko ajan. Tuo taas kädet eteen, kyynärpäät koukkuun ja vasen kyynärpää oikean päälle. Tuo kädet toisiaan vasten. Työnnä kyynärpäitä eteen ja ylös. Ja tuo käsiä poispäin kasvoista. Venytys tuntuu lapaluiden välissä. Pidä olkapäät alhaalla ja ryhti hyvänä. Vapauta liike. Tuomme nyt nämä kaksi asentoa yhteen. Tuo kädet ylös. Halaa itseäsi tiiviisti, ota lapaluiden sisäreunoista kiinni ja venytä lapaluut pitkälle toisistaan. Purista kyynärpäät tiukasti yhteen ja kämmenet yhteen, koukista polvet. Kotkan asento. Istu alemmaksi. Pidä selkä suorana ja tuo kämmeniä poispäin kasvoista. Vaihdamme puolta. Tuo kädet taas sivuille. Vasen käsi oikean päälle. Halaa itseäsi tiukasti. Lapaluut liukuvat kauaksi toisistaan. Rentouta olkapäät ja tuo kämmenet toisiaan vasten. Sitten istu alas. Polvet yhdessä. Selkä suorana. Pidä olkapäät alhaalla. Työnnä kyynärpäitä eteen ja ylöspäin. Ja tuo kämmeniä poispäin kasvoista. Sisäänhengityksellä tulet ylös ja palaat perusasentoon. Teemme seuraavaksi tasapainoliikkeen. Nosta oikea polvi ilmaan. Avaa polvi sivulle ja asettele jalkapohja reittä vasten. Etsi tasapainoa. Kun tasapaino löytyy, tuo kädet ylös kohti kattoa. Ojenna molemmat kyljet. Hengitä rauhallisesti ja ota katseelle kiintopiste. Tuo sitten kämmenet yhteen ja laske kädet kasvojen edestä alas. Vapauta kädet, vapauta jalat. Vaihda toinen puoli. Molemmat jalat lattiassa. Vaihdat painon toiselle jalalle ja sitten nostat polven ilmaan. Avaa polvi sivulle ja asettele jalkapohja reittä vasten mahdollisimman korkealle. Kun tasapaino rauhoittuu, tuo kädet ylös sisäänhengityksen mukana. Ojenna käsiä ylöspäin. Tunne tukeva tasapaino jalkapohjan alla. Hengitä rauhallisesti. Tuo sitten kämmenet yhteen ja laske kädet kasvojen edestä alas.
Vapauta kädet ja vapauta jalka. Tunne molempien jalkojen tasapaino lattiassa. Ota sitten pieni haara-asento ja käännä varpaita hieman ulospäin. Teemme rullaavia liikkeitä hengityksen tahdissa. Uloshengityksellä rullaat alas. Sisäänhengityksellä tulet rauhallisesti ylös. Vaihda toinen puoli leuka rintaan. Uloshengityksellä liikut alaspäin. Koukista polvet silloin kun tarvitset sitä. Sisäänhengityksellä tule rauhallisesti ylös. Tunne selkärangan liike nikama nikamalta. Seuraavaksi keskelle. Leuka rintaan. Taivuta alaspäin. Ota käsillä kyynärpäistä kiinni ja koukista polvet. Sisäänhengityksellä tulet ylös. Teemme liikkeen molemmille puolille vielä uudelleen. Uloshengityksellä liikut alaspäin. Alas asti. Sisäänhengityksellä tulet ylös. Tee liike oman hengityksen tahdissa. Toinen puoli. Uloshengityksellä liikut alas. Antaudu liikkeen vietäväksi. Sisäänhengityksellä selkä pyöreänä ylös. Ja sitten keskelle. Käännä varpaita eteenpäin. Rullaa alas. Ota kyynärpäistä kiinni ja anna kylkien levätä reisien päällä. Koukista polvia ja anna selän pyöristyä, alaselän venyä. Sisäänhengityksellä tulet ylös. Voit jatkaa tätä harjoitusta vielä. Paljon kiitoksia. Pyörittele vielä hartioita harjoituksen lopuksi. Oikein mukavaa työpäivän jatkoa. Nähdään huomenna.